syyden kautta Joutsumasta Etelä-Karjalasta. Meidän pilaviljellä on reilu 100 hehtaarilla ekologisten pelviljelyn kasveja. Ja päätuote on tieto, jota jaan tällä tavalla kouluttamaan viljelijöitä ja ihmisiä. Täällä on pellukertapahtumia ja kirjoittavalla alan julkaisuihin ja kehittämällä maaparannusaineita muun muassa. Se on asia, mitä on viime vuosina tehty aktiivisesti ja ylipäänsä kehittämällä menetelmiä maan kasvukunnan korjaamiseen. Ja se on lähtenyt täysin niin kuin, omista tarpeista, niistä satoa sekä yhtä lailla elämänlaatua rajoittavista tekijöistä siellä maatilalla. Ja se on johtanut nyt sitten liiketoimintojen alalle ja myös tutkimuksen, tutkimaan rähinnin muutoksia päätöstyössäni aina silloin, kun kaikki tätä muuta ehdi, mutta koetetaan talvella sekin työ jatkuu. Ja kokeilujen myötä siinä oikeastaan päätavoitte se, että tehdään mahdollisimman virheitä, jotta ei muiden virheitä olisi yhtäkkiä virheitä. Ja myöskin puhuu ja keskustella ja jakaa näitä asioita. Se on niin kuin toiminut hirveän hyvin ja ennen kaikkea oman niin kuin esimerkin kautta vaikuttaminen ja tekeminen. Ilmastonmuutos on lähellä sydäntä. Se huolestuttaa, mutta yhtä laajasta on myös niin kuin ehkä mahdollisuutena kehittää tätä systeemiä. On tullut siihen perehtyneiden toinen kautta. Otsikko on jo aika pitkälle menevä, että varautuminen ilmastonmuutokseen tai että maanviljelijä varautuu ilmastonmuutokseen. Tästä voitaisiin tästä otsikosta poistaa ihan hyvin tuo maanviljelijä. Sitten oikeastaan voidaan poistaa tuo ilmastonmuutoskin, eli keskitytään siihen varautumiseen. Nämä asiat, mitä tässä käydään, perustuu osalta tämmöiseen holistic management kokonaisvaltainen tilanpito toimintamallin lähettämisiä, jota on kouluttanut muun muassa Tuomas Mattilan kanssa muutamia kertoja täällä varsinaisessa Suomessakin. Ja se antaa hyvän jäsenen lähestymistä tähän teemaan. Ja kannattaa aluksi niin kuin hieman asioita ilmastonmuutoksesta, että miksi siihen pitäisi erityisesti varautua tai mitä sille voisi tehdä, pitäisi me mieluummin kääntää se ilmastonmuutos pois. Ja se, että käyvät 10 askeleen kautta yksityiskohtaisesti näitä asioita, ne 10 askelta on samat, jotka on siinä tietokortissa, joka teillä on jo jaettu. Ja se osio käydään sitten hyvinkin osallistavasti jo, että tehdään se yhdessä askel kerrallaan. Mutta jos aloitetaan ilmastonmuutoksesta, niin ensinnäkin täytyy muistaa, että se nyt on vain yksi meneillään olevista negatiivisista ympäristömuutoksista tällä hetkellä. Ja eikä edes se kaikkein hälyttävin. Tässä on kuva niin sanotusta planeettarajoista, jotka on tämmöinen tutkija johdolla kuin Johan Rockströmin johdolla tehty tuolla Tukholman Resilience Centerissä ja julkaistu Naturissa muutama vuosi sitten ja sen jälkeen aika hyvin lähtenyt kehittymään tämä ajatusmalli. Mutta tässä on niin kuin kuvattu eri tekijöitä, ympäristötekijöitä, jotka ja niiden kehityskulkua. Puhutaan siis planeettarajoista ja tässä on nyt niin, että kun nämä valkoiset on vielä sellaisia, mitä tunnistettu, mutta ei vielä arvioituja tekijöitä. Siellä on työpaikallaan käynnissä. Ja jos ollaan vihreillä, niin ei ole vielä hätää sen suhteen, mutta keltaisella on ollut merkittävä riski ja epävarmuus olemassa. Ja jos mennään tuon planeettarajan yli ja ollaan punaisella, niin ollaan jo menty yli siitä niin kuin luonnollisesta kantokyvystä ja sillä aloitetaan olevan sitten niin kuin merkittäviä seurauksia meidän ekosysteemiin. Ja nyt niin kuin kierroissa siellä on fosfori ja typpi, molemmat meillä on tällaisia alkuaineita niin jo ylittyneet, eli niitä on ekosysteemissä niin kuin vapaana liikaa
ensinnäkin sen myötä jatkuvasti louhitaan maaperästä, siis fosforia ja sitten typpeä sidotaan ilmasta. Eli niitä ei pitäisi tämän mukaan enää yhtään niin vapaaksi päästä, vaan käyttää se hiukuksi, mikä meillä on itse systeemissä. Ja kaikkein huolestuvin tilanne on monimuotoisuuden suhteen, eli se on heikennyt voimakkaasti ja sen niin kuin puskuryhty on jo äärirajoilla ja sen osalta puhutaan tällä hetkellä sitten uudesta meillä olevasta sukupuuttoaallosta. Ilmastonmuutos sinänsä itsessään se on vielä keltaisella, mutta se aika kiihtyvä tahti ja se lähenee jo planeettarajaakin. Ja täytyy muistaa, että kaikki on toisiinsa kytkeytyneitä jollain tavalla. Ja niillä on niin kuin voimakkaita takaisinkytkentöjä ja sitten myös niin kuin itseään voimistavia elementtejä. Eli hyvin dynaaminen lähtökohta. Tämä niin kuin kuvaa sitä tilannetta. Sitten ilmastonmuutoksesta, niin me kertoo siitä hyvin se, että kun tarkastellaan meidän niin kuin hiilibudjettia. Tämä on myös melko tuore julkaisu ja laskelma tällä hetkellä tilanteesta. Eli se ylimäärä hinta ilmakehään päätyy fossiilisista varannoista, kun käytetään niitä energianlähteenä. Ja meillä on kuitenkin olemassa sitten merkittäviä nieluja. Fossiilisten varantojen lisäksi päästöjä tulee siis maankäytön muutoksista, että siellä muutetaan vaikka selvetsää peluksi tai sitten organisia vaikeaa turvetta. Merkittäviä nieluja on meri, kasvillisuus ja maaperä, mutta siitä meillä on sitten noin puolet tuosta päästöstä jää ilmakehään, kasvattaa sitä ilmakehän hiilipitoisuutta. Ja sen pitäisi niin kuin saada pois, ettei tämä keikaa yli tämä systeemi. Ilmakehässä pitoisuus on noussut esiteolliselta ajalta sieltä noin 300 ppm lukemista yli 400 ja tuollaista 350 ppm on pidetty niin turvallisena. Nyt ollaan pahasti yli, niin se on jo kiihtyvästi voimistunut. Ja nyt sitten oletetaan, että tällä on jo peruuttamattomia vaihtuuksia ja ennenkin hyvin voimakkaita kerrannaisvaikutuksia. Ja nyt ollaan niin kuin tavoiteltaisiin pysyttäisiin semmoisessa 2 asteen keskilämpötilan nousussa, jos pystyttäisiin niin kuin nyt pidättämään päästöt hyvin voimakkaasti ja vähentämään niitä. Mutta tämäkin trendi on jo paljon sen yli, että toimet mitä nyt on tehty niin ei riitä. Ja erittäin huomioarvoista meidän kannalta on se, että jos niin kuin maapallon keskilämpötila nousee 2 asteella, niin täällä pohjassa tarkoittaa jopa 6-8 astetta. Ja se muuttaa meidän ilmastonmuutosta ihan dramaattisesti. Talvet voidaan unohtaa ja routa voi olla mennyttä valtaosassa viljelyalueita, mikä on taas hyvin merkittävä muutos meidän viljelysysteemiin. On melko selvää jo se, että ilmastonmuutosta ei torjuta enää pelkästään päästöjä vähentämällä tai pyrkimällä hiilineutraalisuuteen, vaan meidän täytyy sitoa hiiltä pois ilmakehästä. Ja kaikkein ruokavoitonta meille on se, että se voidaan tehdä niin kuin tavallisen hiilimaaperään. Mutta maaperän hiilinielu on äärellinen ajallinen, jolloin tarkoittaa, että täytyy myös samalla lopettaa ne fossiiliset päästöt. Eli on hiilipudjetin perusteella myös, että päästä oikeastaan yhtään enää fossiilisia hiilivarantoja ilmakehään, jos menetään pitää tämä jossain määrin kurissa tämä systeemi. On melko turhaankin kiistellä siitä, että onko ilmastonmuutosta ilmiönä olemassa tai vaikuttaako ihminen siihen, koska ei tämä meidän niin kuin elämänmeno ja kulttuuri ole kestävää millään muulla niin kuin kriteerillä, jos tarkastellaan vain niitä planeettarajoja, mutta sektoreita ja kriteerejä, niin ne kaikki täytyy ottaa huomioon ja silloin tullaan kysymyksiin niin kuin monimuotoisuudesta ja ympäristöstä kemikalisoitumisesta muun muassa. Niin pitkälle se liittyy sitten
kuluttamiseen ja elämäntapaan. Luonnollista on sitten taas se, että samalla kerralla voi niin kuin, todetaan ilmastonmuutosta, niin pystytään melko moniin näihin muihin negatiivisiin kehityskulkujen ympärössä vaikuttamaan. Ja maatuudessa voidaan samalla parantaa sanotuottaa ja maan puskurivisyä. Vaikutukseksi maatalouteen on ennustettu useimmiten se, että lämpötila nousee erikin talvella ja meillä pohjalassa. Kuten mainitsin, niin se vaikuttaa niin, että routa voisi vähentyä, mikä muun muassa salivarin pillillä voi vaikuttaa tosi paljon, kun se on niin tärkeä luokkaava elementti tähän saakka. Sitten voidaan ajatella, että kasvukausi pitenee. No, teoreettisesti näin voi olla, mutta tuleeko se meille hyödyks millä tavalla? Kuinka sitten roudanpuute ja talvipuute vaikuttaa vaikka syyskasvien talvehtimiseen tai yleensä monivuotisen kasvien talvehtimiseen? Meillä ei kuitenkaan valon määrä lisänny yhtään, siihen tämä vaikuttaa. Se ei välttämättä auta, jos meillä niin kasvukausi pitenee tänne syksyn tai alkutalveen, koska se valo ei riitä kasvuun. Se vaan voi tarkoittaa niin kuin jos voisi ajatella, että vihanneksia viittasi ulkona joku keinovalo, niin mikä koskee pyörämiikraattia ja taas terveysvalot voi lisää. Vaikea niin nähdä, että ei ilmastonmuutoksessa ole niin voittajia sinänsä. Kaikki kärsii toistaan vähän eri tavalla. Ja sitten se äärevät säilymät tulee lisääntyä, mitkä niin kuin on jo viime vuosina näkynyt aika selkeästi. On tämä sitten säätä tai ilmastoa, mutta joka tapauksessa. Kun jolta ilmastotutkijoita kysyttiin, että mitä hän on mieltä tästä viime vuosien säästä, että onko tämä ilmastonmuutosta, niin sanoo, että ei pysty sanoa, että there's too much weather in this climate, eli näin lyhyistä ajoista ei pysty lähtemästä. Mutta kaikki on niin kuin on ennustettu tälläkin hetkellä. Ei ole routaa ja muuta tulee, mikä on yksi negatiivinen juttu meidän villukanta niin syyskyllä talvehtimiseen talvehtimisajan. Ja parina vuotta on ollut kuivia alkukesiä, mikä on palveluttu huomattavasti. Sitten taas kasvun lähtöä ja sitten taas sadonkorjuuajat hyvin kosteita. Tauteja tuholaisia voi tulla lisää. Toisaalta voi ajatella, että niille voi tulla myös hyötyhyönteisiinkin lisää. No, se on dynamiikka, mitä on vaikea sanoa, mutta ainakaan routa ei samalla tavalla sitten hygienisoida peltoja, kun ehkä on aiemmin. Voidaan saada uusia villykasveja, uusia lajikkeita, maissia, soijaa, mitä muuta voisi tulla. Täälläpä joku villinen vesivelonien esimerkiksi. Tuleeko meille jotain villykasveja, että mitä voisi tulla tai haluaisi tulla? Pihrypäleitä, kyllä. Tähtimöitä ja manteleita. Ja se olisi hyvä. Eteläiset tehtimiä. Kyllä. Päärynaurava on semmoinen. Ja on voidaan katsoa mitä ahdonvalvillä, niin sieltä ne hilautuu tänne vähitellen. Suomalainen kahvi olisi. Kahvi. Se on jo. Ohraa paahdetaan liian mustaksi ja sitten jauhetaan. Tai voi kukaan. Ei kyllä piristettävästi. Kyllä se ei varmasti kofeiini. Tämä on ehkä kaakaava apusikin. Apteekissa kofeiini. Se on aika teemaisuutta. Tämä on aika negatiivinen kaava, mutta tätä sitten lopulta voi seurata. Nato-Busia suurissa novaatioissa. Jos keskiön olisi heikkeinen merkittävästi villuun, voi olla, että sinne halutaan enemmän luokataisia tulla ihmisiä tänne. Jo nyt meillä tapahtuu ilmastosiirtolaisuutta. Viime vuosien lähi-idän kriisien taustalla on ruokakriisi. Ja se näkyy nyt vaikka kaikista tuhdista, mutta se on aika perinteisesti osoitettu, että siellä on ne halvijuuret. Eli se jo tapahtuu tällä hetkellä. Se, miten se hintoihin vaikuttuu, siellä se on vaikuttunut paikallisesti hintoihin, mistä ei ole, miten se tapahtuu niin maailman ruokamarkkinoissa, sitä on vaikea sanoa. Johan nyt niin alueelliset vaihtelut sadoissa vaikuttavat hintoihin jossain määrin, jossa niin voimistuu
siitä tulee suurin osa maaperästä. Meillä kivennäismailla vähenee hinta semmoinen 230 kiloa hehtaarilla vuodessa keskimäärin turvemaalta puhutaan jostain 6-8 tonnista hehtaarilla. Turvemaa käsittää tämmöisen 10 ison pellonpintaan. Miten suhteutuu sitten muihin maatalouden päästöihin tai varoksiin? Niin tässä on valitettu niin keskimääräisen viljatilan suurimpia hiilipäästölähteitä, eli energiakäyttö öljyllä, ravinteiden käyttö kellotetyvellä ja sitten hiilivarasta häviö. Niin nähdään, että nämä energian ja lannoitteiden päästöt, vaikka ne merkittäviä ovatkin, niin on vaan sitten 10-20% tuosta maaperän hiilivaraston häviöstä. Eli jos mietitään, mihin meidän pitää niinku puuttua, niin se olta niinku hiiltä valoiden kasvihuonekaasupäästöjä, niin se on tämä maaperä. Kuten mainitsin, niin meillä onkin mahdollista tehdä tämä ihan toisin. Me ei pidä tulekaan enää katsoa maataloudessa sitä, että miten voidaan vähentää maatalouden päästöjä. Miten voidaan maksimoida maatalouden hiileksikana. Se tapahtuu maaperän avulla. Tässä on tosi hyvä paperi laitettu koko viitetietotalon, että voitte käydä itse sen lukemaan. Tämä on hyvä, tiivis, tieteellinen näkökulma maaperän ja sen kykyyn sitoa hiiltä julkista naturassa viime vuonna ja hiilikoosteen yksilöltä johtaviin maailman ilmastonmuutosvaikutustutkijoita yhdessä 54 kanssa ja ryhmän kanssa, niin toivottavasti tämä käy viimeisenä on hyvä kuva, että tämä on yksi niistä. Ja on merkittävä paketti keinoja, joita tuossa aiemmin viitattiin, niitä tarvitaan, niin mitata ja vallittaa sitä maaperän prosessia. Ja sitten on niitä hyviä käytäntöjä, kevennetty muokkaus, biohiili, vaatekomuutokset, villikierrot, organiset maaperäiset lannoitteet, ravinnehuolto, kerääkasvit, peltometsävilly. Ja sitten kuinka viedä se käytäntöä, tukisysteem, markkinaelementit ja muu. Ja tämä meidän pitää kääntää tämä systeemi on toiseen suuntaan, siihen tämä hanke, jotta täällä teet todella hyvää työtä. Ja meillä on tänä maanantaina käynnistynyt tämmöinen Carbon Action hiilipilottiprojekti Suomessa, jota vetää Baltic Sea Action Group Elintarvikkeiden laitos ja on siinä ohjausryhmässä. Siinä on tavoitteena tuoda tämän tavoin mallille Suomeen. Eli ensinnäkin me tutkitaan siinä maaperän hiilidynamiikkaa tarkemmin kuin koskaan aikaisemmin Suomessa ollaan tehty ja jopa ihan globaalilla tasolla tullaan menee yhteistyön kautta niin pitkälle siinä. Lisäksi mallitetaan sitä maaperää, koska ne muutokset maaperässä on hyvin hitaita, niitä pitää pystyä mallittamaan ja tuodaan vaikka vuosien välillä saada jotain lukuja. Ja sitten lähdetään miettimään, kuinka voitaisiin kannustaa tämän tiedon avulla. Ja siinä kehitetään myös menetelmiä ja testataan. Ja sitten haetaan tässä keväällä tiloja osallisiksi ja toimijoita ja tuttu siitä varmasti kuullaan ja alkaa sillä edelleen. Lähdetään miettimään niitä, kuinka ne voidaan viedä käytäntöön, kuinka viljoja voidaan kannustaa sitomaan hiiltä maaperään. Ja tuossa Viljan esityksessä tulikin esille, että maatalouspolitiikka on muuttumassa ja siellä tullaan suuntaamaan tukia enemmän suoristetuista vastikkeellisiin tukiin. Ja hiilensidonta on mainittu jo esimerkkinä. Ja voisi olla esimerkiksi mahdollista, että viljelijä korvattaisiin hiilensidonnasta tulosperusteista sen perusteella, mitä hän sitoo sinne hiiltä maahan. Ja tämä voisi mitata ja mallintaa. Tämä on yksi keino, mitä me tässä tarkastellaan. On muitakin keinoja, mutta tämä on vaikuttaa aika varteenotettavalle. Eli nyt ollaan ihan eturintamassa tekemässä tätä työtä. Ja yritetään siihen, että meillä olisi vaikka sitten ympäristökorvauksen perusteella hiilensidonta. Ykköspointti. Meidän pitää pohtia meidän lähtökohdat, miten me hallinnoidaan ja minkälaisessa ympäristössä. Ja se on niin päähomma. Meillä on aika helppo määrittää se maatilon niin peltoihin, metsään. Se voi olla eri aloilla ja ihmisillä eri juttuja. Mutta tiedetään se resurssit, niin mitä me pyöritellään ja millä pelataan. Sitten ehkä se tärkein on se, että mitkä on meidän toiminnan tavoitteet. Tavoitteet määrittää arvot. Ja vielä, kenen ne on ne arvot ja tavoitteet? Onko ne omat vai
itselle myöntää, että siellä on yhteinen päätöksentekijänä pankki, joka tätä sen rahoituksen myöteen. Ja siinä koko systeemin kannattaa tarkistaa sitä, että mitkä on meidän systeemiä eniten rajoittavat tekijät. Tai yleensä on yksi siitä kuuluisessa systeemissä. Kun se on poistettu, tullaan toiseen ja seuraavaan, niin ne myös lopu koskaan. Mutta meidän pitää puuttua perimmäisiin syihin, eikä hoitaa oireita, kun näitä korjaamaan jotain. Ja sen tunnistaminen on hyvin tärkeää. Ja siihen on yksi hyvä nyrkkisääntö. Eli se, että kysytään 5 kertaa itseltämme, että miksi. Minkä takia maa on tiivis? No, koska se on märkä. Minkä takia maa on märkä? Koska ojitus ei toimi. Ja päästään siihen lopulta, että mikä se vika on. Toinen juttu, kuten aluksi tuli aika hyvin selville, niin epävakautta on tiedossa jossain muodossa, joka tapauksessa. Niin siihen tulee varautua, se tulee tiedostaa. Siihen voidaan varautua ihan konkreettisesti. Helppo esimerkki on vaikka varautua lähdetilalle, tai että meillä on siemeniä varassa tämmöisen vuoden jälkeen, tai että me käytetään kierrätyslannoitteita kellonteiden sijaan esimerkiksi, tai pidetään laitteet kunnossa, tai pitää omasta hyvinvoinnista huolta. Hyvä. Me pitää pyrkiä tehokkuuteen systeemissä, kuten me olemme mainittu, pyritään syihin ja seurauksiin, mutta tehdään se pitkäjänteisesti huomioon ne kytkökset siellä. Mutta miten mitä tehokkuutta? Sadothan on tyypillisesti se tuotannon mittainen tehokkuus, mutta niin pitkä kuin kaupassa voidaan maksaa tilalla vehnää, niin me kannattaa miettiä myös taloutta, ja siis lähden nykyään tulee sitten taas se kannattavuustekö, kuinka ravinne, energia, hiilitehokkuus meidän toimintaan on. Ja mitä enemmän katsoo eteenpäin, niin kannattaa miettiä sen tuotannon näkökulmasta näitä ravinne, energia, hiilitaseita, joista nyt on aika hyvin puhuttu muun muassa niiden sertifiointien myötä ja muuta. Ne tulee varmasti nousemaan siellä merkittävämpään rooliin. Osaamisen hankkimisessa työttömät ja edelläkävijätunnet täällä, ja siihen on monia hyviä keinoja. On tietenkin peruskoulutukset mahdollista tehdä ja toteuttaa, mutta myös hankkia lisää oppia, käydä kursseilla kirjallisuudesta. Mutta ehkä nyt tässä tulee tuoda esiin niin uudet keinot oppimiseen maanviljelijälle, jota on verkkolähteet, siis moni tämmöinen seminaari tulee verkkoon jaettavaksi, sitä voidaan kysyä myöhemmin ratkoja podcasteja, eli tämmöisiä laitettuja radioakirjoja, ympäri maailmaa pystyy kuuntelemaan kielitaitoisena. Tietenkin ihan lehtiä, nettimateriaalia, mutta sitten on niin valtavasti luentoja YouTubessa villiasioista. Itselläni pyörii, kun on peltohommissa, niin aika lailla siinä samalla ulokkeista luennot ja webinaarit muut. Se on niin kuin tehokasta ja siitä muodostuu myös niin kuin paikkatietoa, että se on hauska joskus ajaa jossain kohtaa pellolla raktorilla ja muistaa, että niin viimeksi tässä sopii mutta sen jutun. Se on sitä paikkatietoa. Ja ihan keskustelu muiden viljelijöiden kanssa muodostaa työryhmiä. Tai ihan, näitä on toki paljon epäluonnollisesti maaseudulla, mutta on tullut nyt viime aikoinakin, että on alueellisesti kylällä viljat, koneet ringiä, ne käy joka vuosi keskenänsä toistensa tilan pellot läpi ja oppii asioita. Ihan mahtavia juttuja. Ja yleensä paljon tehokkaampaa matkia luontoa taistella sitä vastaan ja miettiä sitä, kun me toimintaan kiinni ekosysteemissä viljelijöinä ja ihmisissä ylipäänsä, niin tarkastella sitä ekosysteemiä, kuinka se hoitaa hommat ja voisi siitä ottaa mallia. Muun muassa näiden niin sanottuun oheiskasvin hallinnassa tai torjunnassa, niin itse olen oppinut sen rikkaattoriossa paljon tehokkaampaa katsoa vähän mallia ympäriltä, mitä se vaikka meillä on pientä tapahtuu, kun se, että hirveästi muokataan maata esimerkkinä. Ja näitä ekosysteemejä ja niitä palveluja voi tehostaa. Eli tässä on hyvä esimerkki, joka oli jankkurointi. Sillähän tosiaan siis nurmeen syväkohkeuttimella. Ja siinähän vaan tehostaa tuon kasvin kasvua ja juurten tunkeutumista syvemmälle häiritsemättä sitä kasvia liiallisesti. Ja tuossa boostataan sitä toimintaa voimakkaasti. Maankasvusta on ollut puhetta jo hyvin tänään ja varmaan on lisää, mutta tämä on kaiken ydin. Tästä on selvä tehdä laskelma siitä, että kuinka paljon kannattaa oikeasti panostaa tuohon maankasvuun, että siihen voidaan palata myöhemmin.
tai muussa yhteydessä, mutta sanotaan, että per hehtaari puhutaan ihan siis 10 000, jopa 100 000 eurosta, mitä oikeastaan tässä panostaa vaan kasvulla, kun todetaan huomioon, kuinka paljon meillä jää satoa saamatta sen takia, että se ei ole optimaalisessa kunnossa maa. Eli viljan kaikkein paras investointi on investoida maahan, sen siis kasvukuntoon, eikä välttämättä ostaa lisää peltoa. Hyvä indikaattori siihen on kyllä se, että kuinka se toiminta kannattaa siellä. Ilmastonmuutos on ehdottomasti tärkeintä on tehdä pellosta hiilinielu ja siihen toivottavasti sitä tuottaa teille kaupungissa, kun on kerrota ihan sitten mitattavaa tätä keinoja mitata sitä hiilitasetta tai mallintaa, koska siitä tulee paljon hyötyjä, joita on jo puhuttu, mutta niin kuin systeemin kannalta, niin saadaan lisää puskurikykyä siihen peltoon, kun pystyy pitämään erittäin rakentaa paljon tehokkaammin muun muassa. Siihen liittyy olennaisesti ravinteiden kierrätys ja orgaanisten lannoitteiden käyttö, koska samalla talletaan hiiltä maaperään, mutta se on myös merkittävä tekijä niin kuin sen tilan omavaraisuuden ja yleisesti huoltovarmuuden kannalta. Meillä on niin kuin muita ravinteita kuin fossiilisista lähteistä tai tuotantolannan tuotun lannoitteen. Niin tämä on ihan merkittävä juttu. Tiivistäisin näin, että lannoituksen perusta tulisi hoitaa niin kuin orgaanista lähteistä, joko viherlannoituksena viljakerroalulla tai orgaanista lannoitteista. Ja sitten voi sen sitä täydentää liukuisilla jopa keinoravinnilla. Toki nykyään on myös liukuisia kierrätyslannoitteita, mitkä on hyvin täsmällisesti käytettävissä. Mutta tällä tavalla lisätään sitä puskurikykyä edelleenkin. Nyt jos ajatellaan, että kaikki tuotantopanokset pannaan niin kuin sille kasville keväällä, sitä yhtä vuotta varten, että tulee katoa, koska panokset niin valuu hukkaan tai haehtuu heikentämään ympäristön tilaa. Sen sijaan, jos vietetään orgaanista lannoitusta muun muassa, niin sitä myös tehdään koko villy kierrolle monelle vuodelle kerrallaan, jolloin ne sillä tavalla häviä sieltä. Monimuotoisuuden heikko tila tuli jo esille niiden planeettarajojen kautta alussa. Ja se voi monin paikoin olla niin kuin systeemiä rajoittava tekijä. Ihan niin kuin jo ajatellaan niin kuin pölytyksen kautta, hajotustoiminnan kautta, miten ravinteet pakautuu kasveille, tai kuinka ne on kilpailukykyisiä kasvitauteja ja tuholaisia vastaan, se meidän systeemi. Ja yksi helppo keino on pyrkiä välttämään korjunta-aineita, etenkin tauti- ja tuholaistoiminta, koska ne pystyy helposti korvaamaan niin monipuolisella viljelykällä, ne on erittäin haitallisia tuonne ekosysteemille maaperälle. Seosvilly, josta tämän hankkeen puitteissa on tullut paljon hyvää dataa, eli löytyy tietokortti sieltä, kannattaa ottaa haltuun helpommillaan. Se on vain aluskasvien villyä, voi olla pitemmälle lajikeseoksien ja lajiseoksien kautta. Sitten jos viedään vielä pitemmälle, niin myötä pyydetään pellolle kunnon pientareet ja meillä on siellä pusikoita, vaalitaan niitä, jopa puita ja tehdään tuulikattoja ja tuollaisia niin kuin penkkejä, pankkeja, missä hyötyhönteistä pystyy viihtymään. Ja viimeisenä pointtina on se, että tehdään työstä mielekästä tekemällä ihmisten kanssa monipuolistamme meidän systeemiä eri tavoin ja osallistamalla muun muassa siis kuluttajia, mikä on syvä sana, mutta kaikista ihmistä, jotka syö ruokaa, että pitäisi saada osallisia tähän meidän ruokasysteemiin, eikä olisi niin sanottu kuluttajatuotteen asetelmaa. Ja siltä tavalla me myös luodaan niin kuin, myös markkinointiin resilienssiä esimerkkinä. Tilayhteistyö on hyvä ja helppo lähtökohta, mikä myös parantaa taloutta merkittävästi ja lisää sitä puskuria, sen takia tietää riskiä yhdessä. Markkinoiden osuuskunnat on nykyään syntynyt jossain määrin uudelleen ja ne on hyviä keinoja muun muassa talouden saavannuttamiseen. Hallituksen toimii kuuluvan tosi hyvä maamies, on muun muassa, kun täällä ei olla